Se on hyvää huomenta. Tervetuloa Tapio Teen kyytiin. Se on kesä saapunut näille nurkille. Tänään on vuoden toinen brevetti, 200 kilometriä. Eka brevetti Ralekilla. Totuttuun tyyliin tapahtumakeskuksena toimii Pukinmäen Randonneur Base Camp eli Pukinmäen 24H Helli. Lähtö ja maali siis täällä. Sitten tämän päivän rästit on ABC Kuninkaantie Pernaja, Neste Tuuliruusu Mäntsälä ja ABC Hyvinkää. Ihan hitusen yli 200 kilsaa tulee matkaa tälle päivälle tällä reitillä. Päivä ei vois paremmin alkaa. Appelsiinimehu, juustosämpylä, leima kortissa. Aamukin alkoi loistavasti. Vähän oli pientä jännitystä siinä aamulla ilmassa. Sitten sieltä nuorempi pyöräilijä sukupolvi sanoi, että tekisitkö sä meille lättyjä? Mikä ettei? Ainahan mä lättyjä teen. Söin pari ihtekin. Ainakin jaksaa tänään. Aikarauta sanoo 828. Jos tuohon 835 kirjoittaisi lähtötasan, tarkoittaisi sitä, että leimalla pitää olla sitten viimeistään 22.05. Lähtöpuheiden aika. Odotan rauhallista ja tasaista suoritusta. Jos vaikeuksia tulee, niin koitetaan niiden yli päästä parhaan mukaan. Ja kello löi 8.35 ja vuoden 21 toinen brevetti sai alkunsa tähän malliin. Olihan mulla mielessäni, että olisin tänä päivänä käynyt pitemmänkin reissuun heittämässä. Nyt on jollakin asiaa. Pitäähän se vastata ne hyvän aika. Se, joka kehtaa soitella, pääsee nyt brevettivideolle. Terve! Haloo! Luurikorva. Ja mitä mä olin sanomassa? Olin miettimässä, että voisin periaatteessa ajaa pitemmänkin revetin. Sitten sitä jotenkin aina miettii, että no huomenna on työpäivä. Jos lähtis ajahan 300, se tarkoittaisi noin 20 tuntia. 15-20 tuntia mun vauheilla. Mä olisin aamuyöstä perille ja saisin suunnilleen 8 herätä töihin. Se siitä, 400 puhumattakaan. Ja sitten jotenkin on semmonen tunne, että oma kunto ei ehkä täysin terävimmillään ole tällä hetkellä. Niin ei se kannata turhan hurjastunteja lähteä tekemään. Ajaa sillä lailla, kun tuntuu hyvältä. Tänään tuntuu hyvältä ajaa helteessä 200 ja sillä mennään. Minäkin haluan venneen, hyvänen aika. Jos sais puisen venneen, semmosen kalastusvenneen, jossa on takana hytti ja peräprutku ja semmonen keppi, josta sitä moottoria käännellään. Mutta se tämä 200 se ajaminen, se on siinä mielessä kiva, että tietää semmoset rutiinit oman pyöräilykokemuksen perusteella, jota tähän asti on karttunut, että miten parhaalla mahdollisella tavalla selviää 200 sen minkäkinlaisissa olosuhteissa. Ja vähän tietää reittejä jo
siltä seuvulta, jossa on pyöräily, niin osaa vähän silmäillä, että mistä se päivän reitti kulukisi, ja kun katsoo säätilaa, niin tietää vähän minkälaista varustetta kannattaa päälle napata. Sitten 200 on kuitenkin semmonen matka, että sen ajaminen ei ole mulle täysin arkista. Ja sen verran siinä kuitenkin mittaa on, että saa vähän valmistautua henkisesti ja fyysisesti. Se nostaa vähän kuitenkin ylös sieltä arjen keskeltä. Jos näitä ajelisi joka päivä, niin ehkä tästä vähän saattaisi mennä se maku. Eri asia on tietysti niillä, jotka ajaa vielä enempi ja osallistuu pitemmille reveteille, sanotaan 600–1200 kilometriä, ellei vielä pidemmällekin. Taas tallennetaan kesäisiä muistoja talvea varten. Talititti laulaa tuolla mehtässä oikealla. Ja minä painelen fillarillani täällä alamäkiä pitkin. Sen verran tässä olen suunnitellut, että Porvoossa voisi ensimmäisen hampurilaisen syyvä. Viime kerralla nimittäin tuli vähän nälkä siellä Loviisan tietämissä. Ja jos tää sen verran viisastus, että tankkais tuossa 50 kohdilla tosiaan. No niin, 15,5 kilometriä tehty taivalta. Olen Landpuun kohdalla. Tiedostan, että täällä on lämmin. Parempi syödä ja juoda ennen kuin iskee nälkä. Ja krampit ja kaiken maailman muut pyöräilijän riesat. Muutaman minuutin siinä pysähyin ja nyt mennään taas. Nyt vois kyllä vilikasta. Paljonko tää on oikein menty? No 19,5 kilometriä, eli käytännössä 20 paukkuu tämän videoklipin aikana. Ajaminen alkaa maistumaan. Tärkeimmin ottaen maistumaan hyvältä. No ei tuu ainakaan kylmä. Ja niin sitä jatketaan 25 tauon jälkeen. Sillä näkyy olevan KLV-työmaa. Sen verran rouhea KLVn pinta, että päätin suosiolla siirtyä tänne ajoradan katveeseen. Nyt on tunnelmallinen hetki viilettää Porvoon läpi. Vitsi, kaunis päivä. Vähän aikaa tässä vielä kuuluu
ennen kuin kone lähtee taas käyntiin ruoan päälle. Tuossa kun saavun ekalle kontrollille sinne Kuninkaantien apsille, sillä voi sörpätä kahvit ja syö jotakin tämmöstä sämpylän poikasta. Porvoo ohitettu. Ihan justiin 50 kilometriä mittarissa. Sikilän tie. Eli sinne tästä katsottuna vasemmalle käännyn sitten, kun olen tästä kohtaa käynyt eestaaslenkin tuolla kontrollilla. Helle mittailee voimia. Ei oo kyllä kevyt lenkki tämäkään. Taitaa olla se työläsvaihe. Käydään rohkeasti työläiden vaiheiden läpi. Muistetaan juoda, muistetaan syödä, muistetaan huilia. Kyllä se siitä. Paseen takareisi ilmoitti olemassaolosta. Siellä on pieni kramppi päällä nytkin. Voi että. Rauhallista nousua. Tarvittaessa kävelyä. Silmät horisonttiin. Toki mukava, kun pääsee tästä isomman tien reunasta tänne hieman sivuteille. Näissä on aina joku semmonen oma tunnelmansa. Ja eri tavalla jotenkin pysyy hereillä, kun täytyy pitää mielessä käännökset. Jotain 67 näytti tuo oma mittari tuossa kontrollilla. Ja siitä on nyt sitten semmonen 10 kilometriä taivallittu tänne päin. Taas 1 takana. Tunnelmallista maaseututietä. Jahas, ja Askolassa ollaan. Nämä on kyllä niitä hetkiä randonneur-elämässä, että ei ole väliä, kuin pitkä tämä reveetti on. Olkoon vaikka lyhimmästä päästä 200, niin sanottu pikamatka.
Mutta kyllä ihmiset, kyllä minä nautin. Täällä on penkillä varustettu bussipysäkki. Haluan leputtaa jalkojani. Siellä olisi näköjään sohvakin roudattu tuonne majan taakse. En taida kyllä siihen istahtaa tällä kertaa. 87,5 kilometriä mittarin mukaan. Liikkeellä 4 tuntia 11 minuuttia 2 sekuntia. Ajonaikainen keskinopeus 20,9. Lämmintä 30 astetta, tuon mittarin mukaan 13.55 on kello. Eli pikainen laskutoimitus sanoi, että 5 tuntia 20 minuuttia. Aikaa kulunut noin niin kokonaisuudessaan. Ja kyllä tarkenee. Minkälaista täällä olisi ollut lokakuisena sunnuntaina myrskyssä ja sateessa? Tässä on semmonen twisti, että tämä reitti piti käydä suorittamassa jo silloin lokakuussa viime syksynä. Mutta silloin oli niin hirviä ilma ja väsytti. Minusta tuntui, että nyt on semmonen kompo, että minusta ei ole 200-selle. No tänään on tulossa hellepäivä ja tänään ajetaan viime syksynä väliin jäänyt brevetti. Että näin se ympyrä sulkeutuu. Olisiko tullut äitiä ikävä? Haisee sääski myrkylle. Mä oon aina inhonnut näitä kaikkia tämmöisiä voiteita, kun nämä tuo semmoisen mähnäisen olon tuohon iholle, mutta se nyt on vähän kärsittävä näistä epämukavista rasvaisista tuntemuksesta voidakseen hyvillä mielin harrastaa tätä lempiharrastusta myös kesällä. Suurinta rasitetta eivät ole siis nuo kilometrit ja ylämäät, vaan tämmöinen rasva. Mitä sitä ei lempiharrastuksensa eteen tekisi, ajattele. Kärsi ja pyöräile. Talletan sydämeeni tämän kesäisen helteisen maiseman tästä. Ja kiitos tämän kamerateknologian, hyvät ystäväni. Minä jaan tämän helteisen kokemuksen sinulle. Toivottavasti sinulla on lämmin siellä näyttöpäätteesi ääressä. Mutta minä jatkan nyt matkaa. Ja toivon semmoista pientä viilennystä tuosta ajoviimasta. Siis se hyvä puoli tuossa aurinkorasvassa kyllä on, että se tuo semmoisen viileyden tunteen tuohon iholle. Ihanaa. Taas tuossa vasemmassa takareidessä kävi semmonen samantapainen tuntemus kuin saavuttaessa sinne kontrollille. Pientä krampin poikasta. Aina kun näin on käynyt, mun resepti siihen on ollut se, että klossit auki taikka jalat pois varvaskoukuista ja sitten politaan tuolla flätillä niin kauan, että tuntemus helpottaa. Jonkun matkaa tässä nyt on kramppien jälkeen päästy ja fiilis on jaloissa toistaiseksi taas ok.
Se napsahtaa tämmöisissä maisemissa kohta ensimmäinen 100 täyteen. Ja enää toinen mokoma olisi sitten maaliin. Tässä on tämmönen paikallinen bussipysäkki, jossa pysähdyn laittamaan tätä brevettijuomatiivistettä tonne nesteen sekaan. Se oli jotain, olikohan 126 kilsaa, jonka kohdalla on tuo Mäntsälän pysäkki, Neste Tuuliruusu. Sinne on vielä semmonen kuitenkin reilu 20 matkaa ja nestettä on tuo yksi muovipullollinen jäljellä. Tuuli käy kovemmaksi. Minun onnekseni se on tuolta selän takaa tuo tuuli tällä hetkellä puhaltamassa. Oho, no siinä meni vähän sokeria Askolaan. Tekis kyllä mieli keksiä suomen kieleen nyt muutama sana lisää, mutta en vihtikö ole niin hyvällä tuulella. Nämä on taas näitä komuutin trikkejä. Siis kommuutti sanoi, että tyyliin tuosta menee sinne tie. Menneekö tästä? Mitä? Sanokaa. Voi ei tätä uskos kyllä kukaan. Maantiepyöräreitti vielä kaiken lisäksi. Parempi etten sano mitään. Kiipeän tuosta ylös ja ihmettelen. Äläkää kahtoko. Ainut järkevä vaihtoehto on tuota tietä pitkin. Kunnossapitoajo sallittu. No minähän on pitämässä itseäni kunnossa. Kyllähän tämä on sitten sallittu. Olisi taas kannattanut tarkistaa, miltä se reitti näyttää luonnossa. Voi mä niin toivon, että tästä pääsee sinne, että tulee joku suljettu portti vastaan. No niin. Vähän seikkailun makua. Pyörämittarin kello sanoi, että se oli 15.58, kun
tulin tähän. 3 tuntia 34 minuuttia kului tuohon väliin Kuninkaantie, Perna ja Neste Oil Tuuliruusu Mäntsälä. Siinä on leima, siinä on vaan eilisen päivämäärä, mutta eihän tuo ole niin justiin, kunhan siinä nyt on Neste K Tuuliruusu. Se on oikein. Siinä on eväät. Mä alan syömään. Jos mä olisin lähtenyt mehtää pitkin rämpimään, niin siellä olisi tullut hirviaita vastaan sitten. Tosi kiva. Nyt tästä tosiaan ajelen ensin tämä pikku soratiepätkän tonne paikkaan, mistä äsken tulinkin. Sieltä jatkaa Hirvihaaraan ja Hirvihaarasta sitten hyvin äkkiä takaisin taas isolle tielle ja Hyvinkäältä kohti. Olipas tiukka kurvi. Varmaan joku 80 tästä on maaliin. Kello on 16.29. Mitä se sitten tekee? 5 tuntia 35 minsaa aikaa tästä lopusta selvitä. Matka on takana kohta 131 kilometriä. Nyt on vielä vähän semmonen peruspöhnäinen olo tuon tukevan kontrolli, rasti, ruokapaikka, aterian jälkeen. Se tästä helpottaa. Nyt on taas tämmönen päännollailupätkä. Tietää, että on syönyt hyvin ja juonut hyvin, niin muistaa nyt vaan juua aina kun vähänkin anottaa. Vähän väliä pikkusen. Ja antaa kampien pyöriä rauhassa. Semmoista reilua 20 mennä. Olisi joku paikka, jossa vois hetkeksi istahtaa. Se olisi ihan jees. No tuollahan on tommonen kaide maantien varressa. Bussipysäkki. Mä heitän pyörää siihen ja istahan siihen kaiteelle. Mutta tämähän paikka tuli niinkö tilauksesta. Onneksi pysähyin eikä jatkanut tästä. Tuossa on nimittäin käännös tuonne, missä luki Martinlehto. Onpas hyvä. Minäkin, joka on paljon näitä isojen teiden varsia tahkonnut, sanon kyllä tästä pätkästä, että oli vauhdikas, mutta jotenkin henkisesti työläs. Vaan kyllä siinä elämysähky iskisi, jos kaikki tiet olisi semmoinen, jee, täällä on kiva ajaa, hieno pytinki, ihanaa maaseutua, joo, mä voisin vaikka muuttaa tänne ja joo, että ei siinä sen ihmeempää. Mä lähden jatkaa ennen kuin joku luulee, että mulla on joku hätänä tässä tien varressa. Tämähän oli hauska pätkä. Sitten kelloa esiin. No se on 17.55. Se on justiinsa eikä melkein sen verran kuin 17.55 kun tähän saavutaan. Ei oo kyllä hirviä nälkä. Suklaat saattaa säästyä tonne tien päälle. Mutta olo on mainio, mieli hyvä. Sitä oltais niinkö sitten valmiita maalisuoralle tämän Hyvinkään pysäkin jälkeen. Pari banaania ostaisin, jos nälkä yllättää. Täytin pullot, käytin loput juomajauheet. Brevettikortissa leima. Kaikki on hyvin.
Reitti on helppo seurata. Tuttu tie. Päivän helteisimmät hetket ovat takana päin. Ilmanlämpötila on ainakin mittarin mukaan 25, kun tästä juuri nyt lähtöä teen. Kello on 18.22 ja matka on Hyvinkäältä Puksuun sen verran, mitä Puksustakin on Hyvinkäälle. Tarkkaa määrää en muista, mutta polkemallahan tuo se leviää. Vaikka aurinko tuolta lännestä päin lämmittää, ilta tuuli mukavasti menoani viilentää. Onneksi olen varannut merinopaidan. En mä sitä nyt vielä tuonne alle laita, mutta ehkä lähempänä Helsinkiä sitten. Hei, reissun eka bannaani. Ollaanhan sentään jo taivallettu 166 kilsaa ja risat päälle. Tämä on ansaittu. Ensin on tämmönen maisema ja sen perään banaani. Oi vitsi miten kiva. Se on pari tuntia tämmöstä vauhtia ja minä oon sitten maalissa. Mulla on ollut hieno brevettipäivä. Tämä on ollut semmonen kuitenkin mukava suoritus, joka on sisältänyt monenlaisia tunnetiloja joo. Mutta missään vaiheessa ei ole tehnyt mieli heittää pyörää ojaan. Päivä lähti hyvin liikkeelle. Söin ensin yhden aamupalan itsekseni, kun heräsin. No sitten lapset halusi lättyjä. Isi paista lättyjä. No mä paistoin lättyjä. Ne sanoi, että eikö me oltais haluttu vohveliita. No okei, vohvelirautaa esiin. Tiesin, että nyt kyllä lähtö venyy. Tulipahan syötyä rauhassa. Oli semmonen hyvin syönyt olo, kun matkaan lähi. Porvoon purkeripaussi teki paljon. Sen avulla jakso taivaltaa tuonne kontrollille asti. Siellä vasen jalka ilmoitti olemassaolostaan. Etureisi kramppasi. Söin, leimasin kortin. Join, täytin pullot. No, jatkoin matkaa. Hienoja maaseututeitä pitkin. Päätyen isomman tien laitaan. Väsynein fiiliksin. Ai niin, ja pääsihän mä vielä hiekkatiellekin hyvänen aika. Jotta pääsin ottamaan leiman tuuliruususta. No sitten tuli se isompi tie, joka vei Hyvinkäältä kohti. Tunnelmallinen ilta-ajo Hyvinkään keskustan lieppeillä. Leimat Hyvinkään Apsilta. Ja 130 Kehä Ykköstä päin ja Kehä Ykkösen vartta Pukimäen Sellille. Hyvin menee.
Voidaan sanoa, että jos nyt pitäisi jatkaa vaikka 300 asti, niin jaloissa kyllä riittäisi paukkua ja omassa mielessä kanssa. Mulla on semmonen olo, että mä voisin ihan hyvin tästä jatkaa vielä, vaikka 100. Pitäisi tietysti syödä ja voisi olla, että kävisin kotona heittämässä pitkäkseni vähän aikaa ja siitä nousisin ja lähtisin veivaileen. En haluaisi tämän brevetin päättyvän vielä. Siksi mä käytän aikareserviä tähän nautiskeluun. Elämäni 7. brevetti pistetään nyt purkkiin. Niin. 21.13. Ei muuta kuin aika korttiin ja korttiin leima ja siitä kotia kohti. Yes. Mutta sehän teki sitten 12 tuntia ja 38 minuuttia. Hyviä ei vielä aikareserviä jäljellekin. Riemunkirjavia leimoja kortissa. Elettyä elämää 13.5.21. Hieno homma. Palautumisjuomat ovat niin sanotusti kohdillaan. Metsämansikan makuinen muumilimunaati. Alkaa olemaan tämä reissu nyt loppupuheenvuoroa vaille paketissa. Hieno ajopäivä kaiken kaikkiaan. 12 tuntia 38 minuuttia. Hyvä ystäväni. Minä kiitän sinua tämän videon kahtumisesta. Mä toivotan iloa sinun päivääsi. Ja me nähdään seuraavalla kerralla taas jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa!